Moro. Slakkia tietenkin. Löylymotsi ihanuuksia. Mitäs jengi perjantai? Itse ajattelin jatkaa revikkälinjaa boksista tällä kertaa. Takas pieni hetki. Eli piti hakea muistiinpanot. Siinä on niin paljon ominaisuuksia, että ei muista ulkoa muuten millään. Mutta pidemmittä puheitta menemme asiaan. Eli kyseessä siis Petri Honkalan 3D-tulostettu 12,6 volttinen lipo uusimmalla Crew-Ohme Nano-piirillä, jossa kaikki ohjaus, mitä piiri tekee, tapahtuu tulitusnapilla. Eli ei ole sisällä enää mitään potikoita, mitä käännellään. Siellä on ainoastaan akku ja chippi. Kaikki säädöt tapahtuu pelkästään tulitusnappia klikkailemalla. Helvetin iso muutos. Pannaan tää vähän pieniksi. Tää aina on siis tosi pieni. Eli tän nimi on Noisio Red. Eli tavallaan tulee Noisi Cricketistä, koska tää ei hirveän paljon isompi ole kuin Noisi Cricket. Voidaan ottaa toi akku pois. Niin lähdetään toi eli ton kokoinen akku löytyy sisältä. 12,6 volttia ja 1400 mahia. Tuon näköinen sisältö, eli kuten näkyy, siellä näkyy liittimet, siellä näkyy piiri, volttinäyttö ja 50. Ja kaikki näin pienessä tilassa. Kelatkaa. Silti siinä on järjetön voima, 12,6 volttia toteutus, ihan kybä, upotettu 50, upotettu nappi tonne, volttinäyttö. Ja tosiaan akku näinkin simppeli, eli livautetaan paikalleen. Johto kiinni. Ja työnnämme johdot omalle paikalleen sinne. Tämä on tehty niin snadiksi kuin mahdollista, jotta noin ikkäästi kansipaikalle ja menoksi. Eli tosiaan 3D tulostettu, upotettu 50, volttinäyttö, 12,6 volttinen Crew-Ohmin Nano PWM-chippi. Kaikki ohjaus tapahtuu tulitusnapilla. Kompakti, pieni, kevyt, akun kanssa paino 174 grammaa. Luonnollisesti jousitettu 50.
oikeasti. Sitten mennään vähän spekseihin tuosta uusimmasta chipistä, mitä kaikkea se tekee. Eli tukee 2-5 akkuja LiPo tai 4,2V Li-ion sarjassa. Tunnistaa akun automaattisesti, eli sä heität ensin 2 akun, sitten vaihdat vauhdista 5 akun, niin se tunnistaa automaattisesti mikä akku siellä on inessä. Varoitus, kun jännite on enää 3,4 volttia per kenno. Vilkuttaa volttinäyttöä, kun jännite liian alhainen, eli tuo näyttö alkaa blinkkaamaan. Sitten se muistaa edelliset asetukset jopa ilman akkua, eli siinä on pieni muisti. Ja ero tähän aikaisempaan PWM-piiriin, kun tässä akun jännite laskee, niin sun pitää potikalla nostaa sitä NS-tehoa, jotta se vastaa sitä, mitä se oli silloin, kun jännite oli korkeammalla. Tässä sitä ei tarvita. Tämä säätää automaattisesti sen siihen, mihin sä oot asettanut. Kun se akkujännite laskee, niin chippi nostaa sitä koko ajan automaattisesti. Vakio 18 kHz. Vaihdettavissa oleva PWM-taajuus, vaihtoehdot on 18 kHz, 10 kHz, 5 kHz, 2 kHz, 1 kHz, 500 Hz, 30 Hz. 2 erilaista PWM-säätövalikkoa, menu. 5 painalluksen on-off, eli nyt mulla tää on päällä, niin 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. No, se sammuu. 1, 2, 3, 4, 5. Hän tulee päälle. Todella matala virrankulutus sammutettuna, eli alta 100 NA, lies se on nanoampeeria, en tiedä. Sisältää 2 tehokasta ja todella nopeaa N-kanavaista hex-fettiä, jotka mahdollistavat 80 ampeerin virran. Piirin koko on 18 mm kertaa 40 mm napin kanssa ja 18 kertaa 33 mm ilman nappia. Napin asennuspaikan voi leikata pois. Kaikki toiminnot siis toimii vain ja ainoastaan yhtä nappia käyttämällä. Aikakatkaisu, eli menee nukkumaan, kun on hetken pöydällä, mutta ei sammu siis kokonaan ja herää, kun painat kerran nappia, herää heti. 10 sekunnin kutoffi tulituksessa. Volttinäytön mode on valittavissa aina päällä tai sammutettuna, mutta herää yhdellä painalluksella. Akkujen väärinkytkentäsuojaus sekä resettimahdollisuus, eli tehdasasetusten palautusmahdollisuus bugien varalta. Eli siinä speksejä, suojia on kovasti, piiri on erittäin helvetin onnistunut. Ja katsellaan vähän käytännössä, mitä se tarkoittaa. Eli nyt mulla on PWM-puoli päällä, kuten näkyy. Jos mä haluan laskea NS-tehoa, eli saadaan aikaa alemmas, kuinka nopeasti virta tonne koileille menee, niin 2 klikkiä, aina 2 klikkiä, niin tuo luku pienenee, jolloin aika kasvaa, kuinka nopeasti teho tuonne koileille menee, jolloin pystyy ottamaan pidempää imua isompaa hittiä. Jos mä haluan sen nopeammin rullaamaan alas, niin 1 klikki ja toisella klikillä pohjaa, jolloin se laskee nopeammin. Kun mä haluan taas nostaa sitä, eli mä haluan ärtsympää höyryä, niin 1, 2, 3. Me lähdemme nousemaan siitä. Jos me haluamme tehdä sen nopeammin, niin 1, 2, 3. Noin, päästään sinne. Noin. Mulla on Griffinissä 0,36 ohmia ja sinne menee nyt 12,6 volttia, mutta PWM puolella niin se toimii
Tuo oli ehkä aavistuksen laimeita höyryä. Mä haluan vähän ärtsympää höyryä, niin mä painan 1, 2, 3, jolloin tulee vähän jerkkua sinne lisää. Sitten se, mikä tässä piirissä on parasta, mä voin nyt heittää tän RTA:n tuohon syrjään. Oho. Ottaa tosta vaikka ton templen. Tää ei toki tähän ihan istu, tää tulee vähän yli tästä modista, koska tää modi on niin pieni. Sitten mä painan 1, 2, 3, 4. Ei se mennyt oikein koko. Noin, me saadaan koko käytettävissä oleva akkujännite, eli tällä hetkellä mun jännite on 11,4 volttia. Ja mä pystyn ruuttaa templeä sillä. Noin. Ja sit mä päätänkin, että ei vitsi, mä haluun kuitenkin ajaa mun RTA:lla. Mut mä en dikkaa wattivehkeestä syystä tai toisesta. Mä heitän RTA:n nokille, mä painan 1, 2, 3, 4 kertaa. Mä pääsen takas PVM puolelle, jolloin mä pääsen höyryttelemään. Noin, siinä. Joten pysähtykää hetkeksi miettimään oikeasti ja kelatkaa, kuinka hyvä juttu tää Crewhome chippi on. Se oikeasti se räjäyttää sen skaalan, mitä sä voit lipoilla ajaa. Kelataan nyt, että nyt on 12,6 volttinen lipo. Mä voin ajaa sitä RTA:ta 0,36 ohmin setupilla, mikä on noin 450 wattia, 400 wattia, niin tämän Crewhomen PVM:n takia mä pystyn ajaa sillä sitä. Mä en tarvii erikseen siihen wattiveet. Mä pystyn tekemään setupit tällä, mä pystyn pulssittamaan tällä 12-volttisen lipolla, mä pystyn tekemään tällä ihan kaikki. Plus, että jossain vaiheessa jengi sanoo, että ne ei halua kantaa niitä tiiliskiviä mukana. Ei tarvii enää. Ja kelatkaa paino akun kanssa 174 grammaa. Ei oo paha, ei oo paha. Plus lataus. Mä näytän laturin, mitä mä käytän. Eli itse käytän tämmöstä. Ei tarvita mitään muuta kuin yksi johto, eli tashurin johto tungetaan tonne. Laturi haistelee automaattisesti akun, näyttää prosentit, lähtee lataamaan. Tää lataa ruokatunnin aikana ton lipon täyteen. Ton lipolla, mikä tässä on inessä, tällä ajaa about 25 milliä RTA:lla suhteellisen kesyillä tai semmoisella about puoliväli tehoilla. Toki se riippuu, että jos sä revit siitä koko ajan täysin ulos, niin ei se varmasti kestä niin kauan, mutta latauskaan ei kestä kauan. Lataus on 1 000 000 kertaa simppelimpi, 1 000 000 kertaa nopeampi kuin peruspattereissa, plus nämä lipot ei kyykkää. Mulle ei itsellä henkkohtaisesti ole mitään järkeä enää palata normivattivehkeisiin tai normipatterimodeihin.
Tää Crewhomin nanochippi kun tuli, niin tosiaan kaikki ohjaus tapahtuu tulitusnapilla, ei mitään kikkailuja potikan kanssa. Ei vingu tuolla 18 kHz vakioasetuksella, ei vingu, ei nauhu, ei mitään. Ei ole mitään pahaa sanottavaa. Tää on ollut samaan aikaan ajossa kuin tää about pari viikkoa. Ei mitään, ei ainoata bugia, ei ainoata mitään. Ja en voi mitään muuta kuin Petri Honkalalle ja Crewhom chipille, niin helvetin iso peukku. Ei mulla ole niin iso peukku kuin mä haluaisin antaa. Speksit te kuulitte mitä siinä on. Siinä on turvallisuus kunnossa, siinä on suorituskyky kunnossa, siinä on laaja käyttöalue. Ei voi oikeastaan mitään enempää toivoa. Eli jos te oikeasti olette hankkimassa lipoboksia, ja älkää nyt helvetti enää ainakaan tehkö perus fettilipo, vaan iskekää siihen toi Crewhomin chippi, koska sillä te pystytte sitten sen jälkeen sillä lipoboksilla ajaa myös niitä tankkeja, klearoja, ihan mitä tahansa, kunhan akun speksit vastaa sitä, mitä te revitte ulos sieltä, jotta se akku kykenee siihen. Piiri kestää lähestulkoon niin paljon kuin mitä mies kestää vetää sisäänsä. Mutta siinä se lyhykäisyydessään Crewhomin uusi Noisy Red uusimmalla nanochipillä, upotettu 50. Chipin ohjaus tapahtuu ainoastaan käyttämällä tulitusnappia. Kaikki säätö tapahtuu tulitusnapilla. Kerrotaan nopeasti speksit vielä läpi. Eli tukee 2-5S akkuja, LiPo tai 4,2V Li-ion sarjassa. Tunnistaa akun automaattisesti, varoittaa matalasta akkujännitteestä. Varoitus kun jännite on 3,4 volttia kautta kenno. Vilkuttaa volttinäyttöä kun jännite liian alhainen. Muistaa asetukset ilman akkuakin. Säätää PWM-taajuuden automaattisesti akkujännitteen laskiessa. Vaihdettavissa oleva PWM-taajuus, vakio 18 kHz. Vaihtoehdot 18, 10, 5, 2, 1 kHz, 500 Hz, 130 Hz. 2 erilaista PWM-säätövalikkoa. 5 painalluksen on-off. Todella matala virrankulutus suluissa alta 100 nanoampeeri, mikäli ne onkaan. 2X tehokasta ja todella nopeaa N-kanavaista hexfettiä, jotka mahdollistaa 80 ampeerin virran. Piirin koko 18 kertaa 40 mm napin kanssa ja 18 kertaa 33 mm ilman nappia. Napin asennuspaikan voi leikata pois. Kaikki käyttö tapahtuu ainoastaan yhdestä napista eli tulitusnapista. Aikakatkaisu menee nukkumaan, mutta ei sammu kokonaan, herää yhdellä napin painalluksella. Nyt se on niin nukkumassa, noin se herää. Ja 10 sekuntin kutoffi tulituksessa, eli et voi tulittaa 10 sekuntia pidempään. Volttinäytön mode valittavissa aina päällä tai sammutettuna, mutta herää painalluksella. Akkujen väärinkytkentä suojaus, tehdasasetusten palautusmahdollisuus eli resetointi. Tätä chippiä sekä modaajan löytää Facebookista ryhmä Crewhom K18. Liittykää ihmeessä. Piirin hinta muistaakseni on 45 € Suomessa. Ja modaaja toki tulostaa myös varmasti boksin, mutta ne on sitten neuvoteltava Petrin kanssa erikseen. Mutta itse nyt Petrin chippejä käyttäneenä ihan ensimmäisistä chipeistä nyt tähän viimeisimpään en voi antaa mitään muuta kuin 6/5 suositukset. Toimii, kestää, tekee sen minkä lupaa ja tää uusin nanochippi, tää on ihan killeri. Tähän loppuun mä en sano mitään muuta kuin hyviä höyryjä.